No niin, morjesta taas kaikille, jotka haluaa kuunnella höpötyksiä ja kaiken näköisiä ajatuksia ja asioita, mitä kattelen tässä. Sain tämmöisen pienen sanan aika, kaikella on tarkoitus, mutta ja tää ei itse asiassa edes oo niinku tän vuoden tai minkään, että tää on niin kuin, vähän niin kuin, ää, no vähän niin kuin sukupolvet siirtää perintöä toiselle tai tietoutta toiselle tai sillä niin tää on vähän niin kuin semmoista henkistä ruokaa, mikä on nyt siirretty sitten mulle. No, ei mennä siihen tarinaan enempää, mutta on tullut katteltua tosi outoja semmosia visioita ja niistä mä sitten ajattelin lähteä puhumaan. Että se on ollut lähes poikkeuksetta jatkuvaa nyt se aihepiiri ja se, että se toistuu, niin musta tuntuu, että mun pitää puhua siitä. Että se ei nyt ole tarkoitettu mulle välttämättä, vaikka se mullekin on annettu niin kuin ymmärtää se. Niin kuin mistä on kysymys? No, mä nyt pistin tähän 2 kuvaa, mikä ehkä toivottavasti antaa aiheesta jonkunnäköisen ymmärryksen, mistä mä haluan lähteä puhumaan, mutta luetaanpa ensin tästä, että valvokaa, tässä olisi päivän evankeliumia. Sitä päivää ja hetkeä ei tiedä kukaan, eivät taivaan enkelit, eikä edes poika. Sen tietää vain Isä. 2 miestä on pellolla, toinen otetaan, toinen jätetään. 2 naista on jauhamassa viljaa, toinen otetaan, toinen jätetään. Valvokaa siis, sillä te ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Ymmärrättehän, että jos talon isäntä tietäisi, mihin aikaan yöstä varas tulee, hän valvoisi eikä antaisi murtautua taloonsa. Olkaa siis tekin valmiit, sillä ihmisen poika tulee hetkellä, jota ette aavistaa. Siinä oli Matteuksen 24:36-44. Tästä tosiaan luen ihan suoraa. Ja sitten sen päivän niin kun muut tekstit olisi ollut psalmi niin 91-6, 12-15, psalmi 94, 8-15 ja ensimmäinen Tessalonikalaisten niin 5 ja siitä 2-11 kokonaan. Liturginen väri vihreä 2 kynttilällä. Sitten virtenä olisi 148. Ja mä luen vielä tekstiä. Että tässä tulee tää loppuosuus. Herra Jeesus, pidä meitä valveilla, kun odotamme paluutasi kirkkaudessa. Tunnustamme, että meillä on suuri vaara väsyä ja tulla välinpitämättömiksi. Kotiudumme tähän maailmaan ja luulemme elävämme täällä pysyvästi. Auta meitä olemaan joka hetki valmiita lähtemään tästä elämästä ja luottamaan turvallisesti siihen, että sinä viet meissä aloittamasi työn päätökseen. Tule, Herra Jeesus. Ja sana oli siinä. Tässä oli niin puhuttelevaa sanaa, joka on liittynyt tavallaan näihin visioihin, ja mä koen, että mun pitää puhua tästä, että kun tässä niin kun tämä avainsana, mikä mulle niin kun yhdistää, että kotiudumme tähän maailmaan ja luulemme elävämme täällä pysyvästi. Mutta kun siinähän se just on, että kun pitäisi ymmärtää, että tämä hetkikään ei ole mulle taattu, eikä ole sullekaan, eikä ole kenellekään, vaan se voi tosta vaan ottaa pois. Että onko sun
asias kunnossa sun luojan ja sun Herran kanssa. Se on se, että Herran pelko on viisaus. Mä haluaisin aloittaa tämmöisellä. Ja sitten mä haluaisin mennä niihin visioihin. Se on nyt toistunut semmonen sama teema. Se oli niin kuin katselis jotain sellaista. Ne kaikki visiot on ollut toki erilaisia ja koitettu kuvata samaa asiaa. Ja se sana olisi ehkä siveettömyys, haureus, porto, joku tämmönen niinku suuri semmonen iljetys, mikä on niin kuin ollut visioiden sitova niin kuin kokonaisuus. Ja mä oon niitä kattellut ja koittanut kysyä, että niin kuin, mitä haluaa sanoa, ja mulla ei ole vielä auennut, mutta musta tuntuu, että nyt tää alkaa aukeen, tää ehkä johtuu siitä, että just tästä kun puhuttiin, että ei niin kuin pitäisi tähän maailmaan kotiutua. Ja tää puhe lähtee nyt siihen suuntaan, että kun mä katon tätä maailmaa, niin miten mä näen, että niin kun esimerkiksi pukeudutaan, onko se semmoista säädyllistä, koitetaanko ne vähän paikat piilottaa vai tunkea suorastaan esille niin, että ne olisivat tyrkyllä. Tai näkyykö sulta, sanotaan, että puolet persposkistakin, kun sä liikut tuolla, vai onko sulla pitkät housut, koska tämä on ehkä sellainen aihe, mikä niinku, tämä on vaan ihan murto-osa siitä tavallaan, että jos nyt mietit ihan mitä tahansa, että mitä tänä päivänä on nousussa, niin kuin Tinderit, missä pitää tyrkyttää itteensä, niin kuin lihaa on tarkoitus kaupata siellä sille, eli ei niitä henkipuolen juttuja tavallaan, että niinku, mitkä olisi niitä hyveellisiä asioita, vaan niinku niitä paheellisia. Mä niinku koitan nyt purkaa massiivista asiaa tai lähteä keskustelemaan siitä niinku yhteiskunnallisesti, kun mä mietin tätä. Ja minkä takia nykyään on ihan älyttömästi niinku aikuisviihdettä ja kaikkea tabuista on tehty normeja ja niinku ihan siis kaiken näköinen niin kuin vääryys. Ja niin kuin kun miettii, että minkälaisia suhdeyhdistelmiäkin on nykyään ja oikeastaan ihmiset ei halua naimisiin ja samaa sukupuolta ja ties mitä kaikkea. Ja mähän en siis ala tuomitsemaan enkä niin kuin mitään, mä vaan haluaisin puhua tästä aiheesta ja herättää sellaista niin kuin itse tutkiskelua, että oletko sinä osallinen esimerkiksi tämmöiseen, koska kättä pystyyn, että täälläkin kun mä mietin mun vanhaa elämääni, niin mä oon ollut aika siveetön ja mähän en voi siis heittää kiveä. Että mäkin oon ollut aika lailla erinäköisten asioiden ja suorastaan seksuaalisten himojen alaisena tiettyjen ihmisten seurassa. No ne, kenet mä oon ollut sillä lailla, ne kyllä tietää ja mä en siihen ole menossa, vaan mä haluan kokonaisuutta alkaa käymään lävitse. Eli jos mietitään vaikka, niin kuin, että millä nykypäivänä myydään mainoksia, niin se on seksuaalisuus ja semmoinen subjektoiminen, että se ei ole tällaista kuvan näköistä niin kuin rakkautta, mitä mä tuossa koitan kuvailla, että niin kuin mitä se voi olla semmoinen, niin kuin vaikka mun ajattelumaailmassa semmoinen, että tommonen halailu ja läheisyys ja läsnäolo ja rakastaminen ja sen saaminen ja antaminen, niin se ei tarvitse sanaa himo, lust. Se ei tarvitse sitä, koska se sana on love, se on rakkaus ja se on suurempi. Niin mä pohjustan vielä, että millä esimerkiksi osa niin kuin naisista nousee nyt vaikka jostain pinnalle tuolta, jostain ihan sanotaanko mistä, niin ne myy itseänsä seksuaalisiin asioihin, vaikka niin kuin OnlyFanseihin. Ja sitten tämä sama tulee heittää takaisin miehille, te jotka
niin kuin vaellatte siinä himossa ja kaikessa semmosessa, että toinen on vain esine, että se ei ole se puolet Jumalan kuvasta, että ymmärrättekö te, mitä mä yritän sanoa, että kunnioitatko sä sitä, onko se sille hyvä, teekö sä niitä hyviä asioita, koitatko sä niin kuin tavallaan lähestyksää oikein asioita, on mitä mä koitan sanoa. Ja onko sulle hyvä esimerkiksi perhekeskeisyys ja toisen kannatteleminen ja nostaminen, jos sillä on vaikeaa, vai onko se semmoinen, joka niin kuin räyskii, niin kuin koira haukkuu silleen, että niin kuin, ja kaikki miten sä niin kuin, tää on niin laaja, että mä en oikeastaan tiedä miten mä tästä lähden puhumaan, mutta niin kuin niissä visioissakin näkyy niin kuin, että niihin oli painettu sana. Ne oli naisia, mitä mä kattelin, että siinä yhdessäkin oli tatuointi niin kuin whore, eli huora. Sitten siellä niin kuin, mä kirjoitin niitä ylöskin ja sitten siinä yhdessä oli niin kuin big bitch tai joku semmonen. Ja niin kuin, kun mä kattelin, niin mä olin vaan niin kuin sellainen niin kuin, tavallaan, että miksi mä katon tämmöistä, tai niin kuin, miksi mun visiot on tämmöisiä, tai niin kuin, miksi tää on tällaista. Ja sitten tavallaan se sanakin tuli mieleen, että kun hengellä ja lihalla on eri tavallaan se tarve ja halu. Eli lihahan haluaa sitä himoa. Eli pystytkö sä suppressoimaan sen, niin kuin, vai valtaako se sut, vaellaanko sä niin kuin siinä lihassa? Vai vaellaanko sä siinä hengessä, mikä on ehkä enemmän niin kuin ton toisen tyylistä. Ja jos sulla on ongelmia, mä oon muuten tehnyt tästä jakson, se sana lust, mutta tässäkin kannattaisi kysyä suoraan Herralta apua ja luovuttaa niitä ongelmia, jos et sä pärjää niiden kanssa. Että kun mäkin kelaan just sitä niin kuin edeltänyttä aikaa, niin tässä on niin paljon muutosta ja kehitystä ja parannusta tapahtunut, mutta enhän mä ole mitenkään täydellinen enkä hyvä. Päinvastoin. Siellä näkyy edelleen ne, mutta mä en halua niitä tavallaan ruukun luurankoja pitää siellä, vaan mä voin ihan avoimesti tällä sanoa, niin kun mä en riitä, teot ei riitä, mikään ei riitä, vaan Jeesuksen kautta se riittää, usko. Siinä on se yksi sana, usko Jeesukseen. Ja sitä kautta armoon. Mutta tosiaan, tää on jotenkin niin hankala mulle purkaa, kun mä oon niinku kattellut vastakkaisen sukupuolen asioita, mutta mä oon mielessäni kyllä kysellyt, että mikä siinä on, että miksei mikään toimi ja miksi niinku on niin vaikeeta, miksi niinku tuntuu, että ihan sama mitä tekee, mikään ei riitä. Nämä on niitä asioita, mistä mä oon puhunut. Mutta kun mä kattelen tällaisia asioita, niin se saa mut ymmärtämään, että ehkä näistä pitäisi keskustella. Se naisisa ihannekin, mikä myydään, niin ja millaista tuolta paskatuupista tulee koko ajan teille. Teille toistetaan ja toistetaan ja toistetaan, että niin kuin tällaista seksuaalisuutta ja tällaisia himoja voit täydentää jossain vitsi uutisissa ja lööpeissä ja otsikoissa. Ja niin kuin, että tällaisestakin miestä tai nainen voi niin kuin, ihan siis paskaa. Suoraan sanoen paskaa. Että missä on se niin kuin, läheisen rakkaus. Se niin kuin, missä on se toinen käsky. Että niin kuin rakastat sitä lähimmäistä niin kuin haluaisit itseäsi. Ja niin kuin, haluatko sä vaan niin kuin dumpata toiseen niin, että toinen ei edes saa siitä mitään? Vai onko se niin kuin, että voisiko sen tehdä jotenkin paremmin, mikä olisi niin kuin kauniimpaa? Ja myös sä voisit saada paljon enemmän, jos sä vaan pystyisit käsittämään, mitä mä nyt koitan puhua tässä. Ja mähän en voi ketään moittia enkä tuomita, senkin mä haluan toistaa ja toistaa ja toistaa. Mä vaan haluan herättää tämmöisen yhteiskunnallisen keskustelun aiheen, jos sellaista pystyy edes mitenkään tekemään. Musta tuntuu, että
ei niinku, nämä videot ei saa niinku mitään vastakaikua, koska tämä menee ihan niinku tätä maailmankuvaa vastaan, että on niinku, joku voisi kuvitella hulluudeksi tai niinku sillä, että niinku, miksi et sä nyt taas tuli tossa, että kuinka hieno bikinipuvussa on tuo rannalla ja kaikki. Et niinku ei. Kun mulla alkoi syttyä lamppuja yhdessä vaiheessa tossa, kun mä aloin katsoa sitä niinku Jumalan kuvaa. Sitten mä täysin, että semmonen täysin peittävä villapaita ja kollakehousut ja aivan niinku aamusen näköinen, niin jos siellä sisällä palaa jotain hyvää sitä toista kohtaan, niin se on aivan täydellistä. Ei sen tarvi olla vähäpukeinen tai esittelevissä tai tyrkyttävissä tai semmoisissa, mikä aiheuttaa pelkästään, sanotaan näin, että sun järki ei juokse täällä, vaan se juoksee tuolla alhaalla, niin, niin kun, saatteko te yhtään kiinni, mitä mä koitan puhua, että minkälainen on tää niin kuin meidän kulttuuri ja sitten tää lasten kasvatus. Muutenkin se, että mua on itteeni häirinnyt se, että niin kuin, tavallaan mä itse omalle tyttärelle, niin silloin täysin peittävät vaatteet ja kaikki tämmöistä. Ja kun mä näen tuolla niitä, niin se jotenkin niin kuin, että ei, jossain menee, se on jo kasvatuksessa ja yhteiskunnassa ja kaikessa. Ja mähän en tosiaan voi niin kuin kivitellä enkä tuomita enkä mitään, mutta tää on niin kuin semmoinen, mistä pitäisi ehkä keskustella ja kääntyä vähän erilaiseen katsomukseen. Ja sitten tavallaan se instant-kulttuuri, semmosia tavallaan, että on pakko vapauttaa ne kaikki, mitä haluaa purkaa. Niin kuin hyvää pitäisi odottaa. On ehkä yksi kans, mitä mä yritän tässä sanoa. Ja toki eihän kukaan ihminen oikeastaan pysty semmoiseen täydellisyyteen, eikä sitä voi niinku olettaakaan. Ja silloin pitää katua. Mutta tavallaan ja sitten yksi oli esimerkiksi sellainen visio. Nämä on jotenkin niin surullisia, että mä näin polvillaan olevan niin kuin naisen, joka antoi lyhyesti sanotaan PJ. Ja sillä oli tatuoitu kyynelten kuvia vaan tohon, että kuinka se sisäinen ihminen, tiedätkö, jos yhtään saat kiinni, mistä mä puhun, niin ne tatuoidut kyyneleet oli se pieni sisäinen ihminen, joka kärsii siinä. Se on vain kappale jonkun himolle. Ja se oli aivan äärimmäisen surullinen visio katsella. Niin kuin ne on ollut tällaisia, ne nyt tuntuu, että on vaan niin kuin pakko puhua siitä. Että eihän tällaisia tyttäriä pitäisi niin kuin kasvattaa ja ei tollasta pitäisi ihannoida. Sitä ei pitäisi edes uutisoida. Se ei saisi olla Iltalehden etusivulla semmoisen. Siitä pitäisi olla koko siinä vitun paskamediassa, että K18 sitten kysyä, että haluatko varmasti katsoa tätä paskaa, tämä saattaa järkyttää sun tai sun lapses mieleen. Ja sitten jos sä meinaa painaa kyllä, niin se vittu sulki sitten sä, että eikö sä nyt vieläkään vittu ymmärrä, että sä et tarvitse tätä paskaa. Pitäisi puhdistautua. Rakkaus on hyvää ja se luo hyvää hedelmää. Ja tosta kuvasta, mikä tosta näkyy, niin siitä tulee hyvää hedelmää. Ja sen oikean rakkauden huipentuma, niin siitä tulee taas lapsia. Ja ne lapset saa rakkautta. Ja ne lapset kasvaa silloin hyvin. Ja niistä tulee hyvää hedelmää. Ne lapset ei ole silloin sellaisia, että niitä tungetaan vaan johonkin harrastuksiin tai sivuun. Tai niille huudetaan tai pistetään johonkin. Niin kuin, se on niin kaiken kattava se niin kuin tämä kokonaisuus, mikä tässä nyt pitäisi purkaa. Mitä mä en pysty purkaamaan. Mä yritän vain niin kuin herättää sen niin kuin ajattelun, että teetkö sä sitä itse tutkiskelua, katsotko sä näitä asioita ja se minkä takia tuossa
toisessa kuvassa on toi kirkkauden niin kuin Jeesus, että kun toi tavallaan toi täysin synkkä polvillaan oleva, mikä on lyöty täällä, niin kuin tää maailma on niin paha, tää aika on niin paska, että niin kuin, ja sit niin kuin, jotenkin sillä lailla vaan niin kuin, että meidän pitäisi oikeasti lähteä nyt tukeutumaan siihen tasan yhteen ja ainoaseen, eli Herraan Jeesukseen. Ja niin kuin lähteä muuttaa sitä niin kuin omaa tapaa toimia tai edes käsitellä sitä, että mitä mä teen. Niin kun sä katot peiliin, niin tunnistatko sä sen sisäisen minäs siinä ulkoisen toimissa. Ja jos ne kaksi menee vielä mukaan yhdessä, niin sä elät vielä tässä maailmassa. Jos sä alat pikkuhiljaa tunnistaa, että hei hetkinen, mä tunnen semmosia pistoksia. Mua koetetaan herättää, niin kun, että herää. Sua niin kun ravistellaan, että niin kun, hei kato nyt mitä sä teet. Mut jos sä vaan kiellät koko ajan sen, mitä henki koittaa sulle sanoa, niin ei hyvä. Ja siitä tää päivän evankeliumikin, että niin kuin valvokaa. Sitä päivää ja hetkeä ei tiedä kukaan. Eivät taivaan enkelit, eikä edes poika. Sen tietää vain isä. 2 miestä on pellolla, toinen otetaan, toinen jätetään. 2 naista on jauhamassa viljaa, toinen otetaan, toinen jätetään. Tässä niin kuin pitäisi herätä siihen, että niin kuin se toinen otetaan ja se toinen jätetään. Että jos et sä jätä sitä paskaa, niin mä koitan nyt sanoa, että tässä on vielä tulossa se Herran päivä. Että se on hankalaa, se on jatkuvaa. Miten mä voin kuvailla tätä matkaa, että tavallaan kun lähtee kääntyyn tähän tavallaan, että en elä enää minä, vaan elää Jeesus Kristus minussa, niin tämä maailma alkaa tuntua vankilalta. Ymmärrättekö yhtään, mitä mä koitan sanoa, että sä olisit niin kuin koko ajan lukkojen sisällä, eli se sun sisäinen minuus ei voi samaistua tähän, missä se joutuu olemaan. Tää on niin kuin iso vankila, missä mä oon. Ja sitten koittaa tehdä niitä hyviä juttuja siellä vankilan sisällä. Tajutteko yhtään? Että niinku tehdä sitä samaa kävelyä, kun raahaa sitä ristiä, tällä. Ja sit musta on tuntunut välillä, niinku mielikuvakin on ollut sellainen, että mä kaadun jo siihen, ja se risti kaatuu mun päälle, ja that's fucking it, mä en enää jaksa. Mut sit tuntuu, että niinku, sit Jeesus tulee nostaa sitä, että mä vähän jeesaan tästä, ja sä et nyt pysty etkä jaksa. Niin silloin se, kun mä oon kuollut ja Jeesus elää, eli mä uskon siihen ylösnousemukseen ja katoamattomuuteen ja niin kun, että on elämää sen kuoleman jälkeen tavallaan. Ja se on se ilosanoma, mitä tässä koittaa kaikille sanoa. Et kun mä oon nyt keskustellut tosiaan ihmisten kanssa, mitä tuossa videolla joissain on tullut sanottuukin, että kun ne niinku pelkää kuolemaa ja ajattelee niinku kauheita asioita ja niillä on hirveä stressi ja kaikki tämmönen. Sitten mä oon vaan sellainen, että, niinku, että kun kuolema ei pelota yhtään, päinvastoin se vihdoin vapauttaa tästä. Mutta sitäkään mä en ajattele niin, että se menee mun ehdoilla, vaan se menee just niin, että mitä mulle on ylhäällä laitettu, niin se pitää ensin käydä läpi. Ja sitten koittaa se autuus niille, jotka ottaa Herran vastaan. Joka ottaa pojan, ottaa isän. Eli niinku, se on se testamentti. Jos sä kuvittelet ihmisenkin testamenttia, niin sehän on pitävä. Niin otatko sä vastaan sen, mitä se testamentti sulle lupaa? Vai hylkäätkö sä sen ja haluatko sä elää täällä maallisesti, tehdä maallisia juttuja? Niinku, ja sitten tääkin, että jos mä niin kun
pystyisin edes kuvittelemaan tämän maailman, missä kaikki muutkin haluaisi kantaa tätä ristiä, niin meillähän ei olisi sotaa. Ei täällä kukaan ryöstäisi toista. Kaikki olisi yhdenvertaisia. Rakkaus olisi parempaa. Yhteisö tukisi sua silloin, jos sulla olisi joku hankala juttu. Ja niin kuin, tavallaan, että täällä tarvittaisiin enemmän semmoisia ihmisiä, jotka lähtis sille matkalle. Ja mä oon nyt koittanut itse lähteä tämmöiseen, että mä vähän koitan jutella ja herätellä teitä. Tää voi mennä ihan hirveän vastakarvaan niin kuin tosi monelle, mitä mä aina juttelen näissä videoissa. Että kokee, että mä syyttäisin jostain. Kun ei se on mun tehtävä. Enkä mä voi tuomita. Enkä mä voi mitään muutakaan. Mä voin vaan yrittää keskustella. Ja yrittää ohjeistaa. Tai niinku rakkautta välittää. Tai sellainen niinku, se on hyvin hankala. Että niinku kun tässä on sellainen esimerkki, että jos tuo pelimaailmassa tulee vaikka tosi isoa vääryyttä, niin sä voit silti ottaa sen vastaan ja antaa sille toiselle, tai yrittää edes antaa jotain parempaa. Mutta aina mä en siinä ole onnistunut itsekään, ja ne hetket on niinku semmosia epäonnistumisia, että mä en ole niinku pystynyt sitten enää niinku kestämään sitä, mikä sieltä tulee, ja sitten tulee semmoinen purkaus, niinku, että ei pitäisi niinku raivota toisille ihmisille eikä purkaa niihin kuraansa, vaan päinvastoin kuvitella, että niin siis siinä on temppeli, siinä on toinen temppeli, siinäkin on temppeli. Ja niissä asuu se yksi ja sama henki, se joka yhdistää meitä kaikki. Se on Jumalan kuva siinä. Ja sitten tavallaan mä en halua aiheuttaa kinoakaan näillä näkemyksillä, koska ei ole tarkoitus kahtia jakaa eikä mitään, vaan saada keskustelua aikaan. Sellainen kun... Kyllä te tiedätte, mitä mä tarkoitan, että kaikilla on oikeus omaan mielipiteeseen ja omaan näkemykseen ja elämänkatsomukseen ja omaan ymmärrykseen, mikä on vaikka, niin mitä on sana rakkaus? Enhän mä voi konkretisoida sulle, miten mä itse näen, etkä sä, mitä niin kuin mulle, niin kuin, mutta tavallaan mitä mä koitan sanoa, että älkää mukautuko maailman henkeen ja tähän maailmanmenoon, koska se on väärä. Kaikki se, mitä sieltä tulee, että niin kuin, kun ihmisten pitkäjänteisyys on kitketty pois niillä sorteilla ja instantteilla ja riileillä ja jollain AI-generoiduilla sonnilla ja ties millä kuralla, että kun ei pystytä niin kuin, me tarvittaisiin niin kuin jokainen communion with Lord niin sanotusti, eli sitä tavallaan vuorovaikutusta ja kyselyä, että niin kuin, mitä sä tänään haluaisit, mitä mun tarvitsisi tehdä paremmin ja voinko mä jotain niin kuin auttaa tai niin kuin, ja sitten siellä tulisi niin kuin niitä, että niin kuin mulle on nyt tullut tätä, että ihan selvästi nyt pitäisi niin kuin puhua tästä asiasta. Et kun ne visiot on niin surullisia eikä sellaisia haluaisi katsella, niin on vaan niin kuin, sitten on vaan niin kuin pakko puhua tällään, että hei, nyt niin kuin mä koitan nyt puhua. Ja musta tuntuu, että se en ole minä, joka haluaa puhua, koska en elä enää minä. Ja ne hetket, kun mä elän, niin ne on aina huonoja, jos saatte yhtään kiinni. Eli silloin mä saatan vaikka juoda itteni ihan päihin ja olla hölmö tai tehdä jotain muuta hölmöä tai sanoa jotain väärää tai en osaa auttaa toista, vaikka pitäisi vielä jaksaa. Ja niin kuin tavallaan, että mitä enemmän se minuus niin kuin poistuu, mitä enemmän tulee se Herran henki, niin sen parempi. Mutta tässä on taas puoli tuntia mennyt. Mä taidan lopettaa tähän. Toivottavasti tää herättää jonkunnäköistä itse tutkiskelua, kuka ikinä kattookaan tätä. Ja niin kun, kuten aina, mä toivon ja rukoilen, että teillä kaikilla olisi niin kun, tavallaan se kaikkein tärkein, että tulisi niin kun Jumalayhteys. Eli kun se aukeisi,
sulle, joka nyt kuuntelee, että jos se on jo auki, niin mä toivoisin, että kaikki alkaisi niin kuin menee niin kuin sen Herran tahdon mukaan, eikä enää sun oman tahdon. Eli kun ne kaksi on vähän niin kuin ristiriidassa, eli se liha ja henki, niin että se, mä niin kuin tavallaan, kun mä en halua luottaa niin kuin itseeni enää yhtään, enkä omiin tapoihini, enkä mun tekoihin, eikä niin kuin mihinkään, vaan päinvastoin, että silloin mä oon sillä oikealla tiellä, kun en tee omia juttujani, vaan teen niin kuin tällä, että nyt tuntuu, että nyt on pakko tehdä tää, niin sitten se tehdään. Että jos sulle tulee sellaisia fiiliksiä, että hei nyt on pakko mennä ottaa tai nyt on pakko sanoa joku juttu, niin tee niitä juttuja. Että älä koita taistella sitä vastaan, vaan niin kuin tee niitä asioita. Ja oo parempi. Aina voi olla parempi. Ja me kaikki ollaan epätäydellisiä, eikä meidän tarvikaan täydellisiä olla, koska on vain yksi Jumalan poika, joka on täydellinen. Ja se riittää, kun uskot vaan. Ja niin, mutta tässä on nyt tämmöisiä kannustuksen sanoja toivottavasti. Ja toivottavasti tämä nyt ei kenellekään aiheuta semmoista niin kuin tavallaan syytettynä olemista tai sellaista, koska mä en ole sellainen, enkä mä halua sellaista, vaan mä haluaisin reflektoida sitä itsetutkintaa, että sitä pitäisi nyt alkaa tekemään ja yhteiskunnallisesti sitä, että mikä on oikein ja mikä on väärin ja mitä pitää ihannoida, mitä ei pidä ihannoida, minkälainen on se, niin kun, tää on niin laatilta massiivinen, että ihan jos sä et alat puhua siinä sun ympäristössä tämmöisistä niin kuin asioista, että missä me mennään niin pahasti pieleen, niin jo se auttaa, koska se on niinku semmoinen pieni kivi. Mutta kun niitä kiviä alkaa kasaantua, niin sä alat huomaa, että siinä alkaa tulla jo koko. Ja se ruokki sitä itteensä. Eli se hyvyys alkaisi lisääntyä. Mutta joo, näihin kuviin ja tunnelmiin. Toivottavasti saitte edes vähän kiinni, mitä mä taas halusin höpöttää. Moi moi.